Sinne ukot sentäävät. Ja nyt mennään kyllä niin kovaa, että meikäläinen putoaa jo melkein kärryiltä. Siellä Kai Kantelinen pitää ykköspaikkaa, Juha-Matti Karvinen kakkosena, Raine kolmantena. Ja nyt mennään niin hyvässä rivimuodostelmassa, että tuskin tästä ainakaan kolaria saadaan aikaiseksi. Tosin kaikki on näillä kavereilla mahdollista. Toivotaan kuitenkin, että kaikki pääsee ehjällä maaliin. Ja helposti siitä Kai Kantelinen ykkönen, Juha-Matti Karvinen kakkonen. Ja sinne ukot sääntäävät. Toinen startti Jarilla ja Kapalla selkeästi. Jari sinne ykköspaikalle menee. Kapaa ja ulkolaitaa tällä hetkellä kolmanneksi kiilautuu siinä. Heikki Eklund ottaa kakkospaikan. Ja siellä mennään nurin ja todella tyylikkäästi. Ajaa kuitenkin ehjänä ja se on tärkeintä. Ja toinenkin kaatuminen tapahtuu siellä. Ja näin se startti tapahtuu. Siellä Jouni Jalkanen ottaa kolman startin, Tomi Sironen siinä hyvin toisena. Jouni menee todella tyylikkäästi, mutta kyllä Tomi Sirosenkin ajo viime vuodesta sijoittanut ihan mielettömästi. Jarkko Puolakka siinä hyvin vielä kolmantena. Kun yksi ehdottomasti kaikkien aikojen Suomi Racingin tyylikkäimmistä kuskeista Jouni Jalkanen siitä ottaa ykköspaikan. Tomille kakkonen. Sinne eivät sentäävät. Tekkilä sinne painuu kärkeen. Hän oli viime kaudella yksi kovimmista kuskeista heittämällä. Ellei jopa kovin. Ja edelleen mennään Tekkilän johtaessa. Meemme siellä tulee toisena Heikki kolmantena ja Antti Kiviniemi. Apulla kova startti, mutta Tommi tulee siellä suuntaan jalkavoimalla. Ohi ensimmäisellä suoralla jo. Jukka jää kolmanneksi toistaiseksi, mutta mitä tahansa Turussa voi tapahtua. Ja se mitä Turussa tapahtuu saa jäädä myös Turkuun. Nyt mennään kuitenkin jo kolmossuoralla. Siellä Tommi edelleen ykkösenä. Aku siinä haastaa ihan hyvin. Jukka on hieman jo sinne jäänyt kyylittelemään. Ja Jukka vähän siellä jo luottaakin, mitä siellä turha lähtee ressaamaan. Ja taas mennään todella kovaa. Teemu sinne ykköspaikalle kiilaa. Jorilla on kuitenkin siellä sisämutka etu. Ja näinhän se on, että Jori siellä hetken aikaa ainakin kärkeä pitää. Tällä hetkellä mennään todella hyvin. Jori pitää ykköspaikkaa oikein vallan mainiosti. Onko Teemusta haastamaan? Ei taida olla. Teemu ei Juuso käy siinä kakkosessa. Ja huikea lähtö jälleen. Näissä sarjoissa kyllä mennään todella kovaa. Lauri Nikolaisella ykköspaikka tällä hetkellä. Rami siinä toisena. Ja tilanne ei ainakaan toistaiseksi muuten. Nyt Rami jää siinä kyllä kolmanneksi. Siellä Iikka painaa ohi. Lauri pitää ykköspaikkaa. Rami on todella lähellä pyytätä siitä itselleen.